Tervetuloa seuraamaan verkkouutisten kuntavaalidebattia. Meillä on täällä tänään vieraana keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Kurvinen. Tervetuloa. Kiitos. Terve, terve. Ja kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Kai Mykkänen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Antti Kurvinen, viime kuntavaaleissa 2017 keskusta oli suurin puolue 190 kunnassa ja sai yksinkertaisen enemmistön 80 kuntaan. Nyt perussuomalaiset on ottanut tavoitteekseen murtaa keskustan valta-aseman kuntavaaleissa. Minkälainen ongelma tämä on keskustalle? Ei se ole mikään ongelma. Käydään kovaa vaalikamppailua ja tietysti jossain määrin on havaittavissa myös jonkin verran maakuntien Suomessa ja ehkä seutukaupungeissa pienemmissä kunnissa, että poliittinen asetelma on jopa sillä tavalla mennyt kaksijakoiseksi, että vaikkapa kokoomuslaiset ja sosiaalidemokraatit ovat jääneet vähän taustalle ja vääntö on keskustan ja perussuomalaisten välillä. Ja minä näen sen myös meille vahvuutena, koska me edustamme siellä sitä sellaista maltillista, myönteistä, tulevaisuuteen katsovaa, kuntaa kehittävää, tasa-arvoista, suvaitsevaisempaa vaihtoehtoa. Ja sitten tämä toinen porukka edustaa sitten vähän toisenlaista vaihtoehtoa. Että kyllä tämä myöskin tämä kamppailu näistä niin kuin maakunnista ja pienemmistä kunnista, niin se myös antaa meille ilmaa siipien alle. Kai Mykkänen, vihreät haastaa kokoomusta suurissa kaupungeissa. Valtakunnallisesti kokoomus käy kamppailua suurimman puolueen asemasta perussuomalaisten ja SDPn kanssa. Miten kokoomus pärjää tässä kahden rintaman taistelussa vihreiden ja perussuomalaisten välillä? No, nyt näyttää, että aika monen suomalaisen sydän on oikealla, kun kuntavaaleista varsinkin kunta-asioista puhutaan. Ja kai se perustuu siihen, että ihmiset kuitenkin luottaa siihen, että se, vaikka jakaminen on kuinka kaunista, niin se jaettavan tekeminen on kuitenkin kaiken peruste ja luottavat siihen, että siinä omassa pitäjässä oli se sitten pienempi tai suurempi kirkkonkylä, niin kuitenkin kokoomuslaiset valtuutetut on niitä, jotka erityisesti pitää huolta siitä, että verotuloja syntyy, yrittäjiä on kunnassa ja pystytään sitten kustantamaan myöskin ne koulut ja vanhainkodit sinne jatkossakin, eikä myöskään verot nouse kohtuuttomasti. Että nämähän on mitä suuremmassa määrin myöskin verovaalit, koska itse asiassa moni suomalainen maksaa enemmän kunnalle veroja kuin mitä valtiolle konsanaan. Keskustan kansanedustajan entinen puoluesihteeri Jouni Ovaska kertoi Twitterissä miettineensä tätä perussuomalaisten EU:n elvytyspaketista käymään jarrutuskeskustelua kuunnellessaan, että olisivatko puolueet valmiita rakentamaan lähivuosina maahan keskustan, SDP:n ja kokoomuksen hallituksen. Mitä mieltä olet tällaista vaihtoehdosta, Kai Mykkänen? En sulje pois suinkaan, että minusta Suomelle on ollut siunaukseksi 100 vuoden aikana se, että me ollaan itse asiassa hyvin nopeasti jo vaikean vapaussodan jälkeen niin pystytty ylittämään kaikkia rajoja hallituskokoonpanoissa. Ja niin on varmasti myös tässä 2020-luvulla syytä tehdä. Että meille keskeistä on se, että tosiaan rakennetaan jaettavaa, eikä pelkästään jaeta varsinkaan ylivelkaantumisen merkeissä, mikä nyt valtiotasolla on tässä suurena uhkana. Ja totta kai, jos sosiaalidemokraatit löytäisivät semmoisen lipposen ajan hengen, sanoisin, niin olisimme paljon lähempänä sitä akselia ja keskustalaisten kanssa. Kyllä tässä talouspolitiikassa löytyy yhteistyötä tällaisten henkilöiden kuin vaikkapa Kurvisen Antin kanssa, niin kyllä pystytään rakentamaan. Että. No mitä Antti Kurvinen, kelpaisiko sinulle tämmöinen keskustan, SDP:n ja kokoomuksen hallitusyhteistyö? Ensinnäkin Jouni Ovaskahan on meidän nouseva uusi kansanedustaja, pitkä ura tietysti taustalla, että Jouni tietää paljon näistä asetelmista vanhana puoluevaltuuston puheenjohtajana ja puoluesihteerinä ja on Tampereella meidän pormestari kärki, mutta mä en ehkä sinänsä tässä vaalikauden puolivälissä innostu tällaisista niin kuin laatikko- ja valtaleikeistä, joita tässä on, mutta on kyllä täysin samaa mieltä kuin Kai Mykkänen siinä, että mua on häirinnyt todella paljon tällä vaalikaudella. Tässä mä haluan niin kuin pehmeästi vähän ehkä kollegaakin kritisoida, että mä oon niin kuin ihmetellyt tällä kaudella sitä, että meillä on jotenkin unohtunut Suomessa, että Suomen voima on ollut se, että meillä on pystytty ylittämään perinteinen niin kuin porvaripuolueet ja vasemmistopuolueet raja. Että meillä on erittäin pitkä punamultahallitusten perinne, nyt meillä on sellainen koaliittio ja sitten sinipunahallituksiankin on tainnut olla, jos oikein muista, 4 kappaletta, että sekin on jo
aika niin kuin toistakymmentä vuotta on ollut myös sinipunahallituksia. Ja mun mielestä se on ollut voimavara Suomelle, ja mä pidän erittäin huonona sitä, jos me ruvetaan Suomessa niin kuin lyömään sellaisia leimoja, että kokoomus on niin kuin sinimusta ja kokoomuksen pitää vaan leikkiä KD ja persujen kanssa, ja sitten niin kuin jos keskusta menee hallitukseen demareitten kanssa, niin se on joku sosialismi. Että mun mielestä se on ollut vähän niin kuin pimeää tällä kaudella, ja siinä mä niin kuin arvostamaani kollegaa vähän toivoisin itse tutkiskelua teidän eduskuntaryhmää. Mun mielestä kokoomuskin on mennyt vähän semmoiseen niin kuin oikeistopopulismiin siinä mielessä, että ruvetaan niin kuin lyömään sosialistileimaa, eikä nyt Sauli Niinistö ollut sosialisti, kun hän oli Lipposen kanssa hallituksessa. Mutta toki tietysti sen totean, kun ollaan verkkouutisten jutussa, että kyllähän meillä kokoomuksen kanssa on paljon yhteistä, ja meidän on monessa asiassa ollaan samaa mieltä, että ainakin kokoomuksen kanssa meidän on helppo löytää erilaisia yhteistyörakennelmia varmasti tulevaisuudessa. No miten tässä EU:n elvytyspakettikeskustelun yhteydessä, niin tekikö perussuomalaisten toiminta siinä puolueesta epäkelvon hallituskumppanin? Mä en pidä siitä epäkelpo hallitukseen niin kuin terminologiasta, ja meillä on siitäkin niin kuin raskas historia. Voisi sanoa, että nyt vielä kun ollaan tässä foorumissa, niin meillä on aika raskas historia siitä, että mitä on ollut Suomessa, kun jotkut puolueet on julistettu niin kuin kelvottomiksi hallitukseen ja on löyty tällaisia leimoja, ja se ei ole mun mielestä oikein. Mun mielestä niin kuin parlamentaarisessa demokratiassa ja vapaassa maassa niin jokainen laillinen puolue on lähtökohtaisesti kelvollinen hallitukseen. Mä en halua perussuomalaisia antaa mitään tällaista niin kuin hallituskelvottoman leimaa, mutta tietysti sanotaan nyt näin, että sekä maalais- että kaupunkilaisjärki sanoo sen, että tuollainen sirkus, minkä he laittoi käyntiin nyt niin kuin tuossa viikko pari sitten, jossa oli myös vähän sellaisia ikäviä piirteitä, että siinä oli vähän tällaista, myös tällaista työkavereiden vähän niin kuin, olisi voinut työkavereihin suhtautua kunnioittavamminkin, niin eihän se tietenkään ole omiaan vahvistamaan perussuomalaisten houkuttelevuutta yhteistyökumppanina. Että varmasti uskon, että samalla lailla rohkenen arvioida, että kokoomuksessakin ajatellaan vähän samalla lailla kuin meillä keskustassa, että eivät he nyt kyllä kovin houkuttelevalta näytä tuon jälkeen ja se laittaa meidät miettimään, että millainen porukka se on. Mutta en halua heitä julistaa miksikään hallituskelvottomiksi, ja musta pitää käydä vaalit ja katsoa sitten vaalien jälkeen, minkälainen eduskunta meillä on koossa ja minkälaisen enemmistöhallituksen sen pohjalta sitten pystyy muodostamaan. Myöntäkää mykkänä, kelpaako perussuomalaiset kokoomukselle vielä hallituskumppaniksi tämän jälkeen? Sisällöt ratkaisee, että jos tämä on nyt punamulta, niin meitä häiritsee tässä se, että nytkin kehysriihessä päätettiin lisävelkaantumisen kiihdyttämisestä ja itse asiassa myös sitouduttiin veronkorotuksiin, josta syksyllä on tarkoitus kai päättää. Ei se, että onko siellä nyt sitten joitain sosialistisia puolueita, en tiedä julistautuiko vasemmistoliittokaan enää julkisesti sellaiseksi vai mitä, mutta sisällöt ratkaisee sama perussuomalaisten kohdalla. Et olen samaa mieltä siitä kyllä Antin kanssa, että vaikka meilläkin itsekin koen oleveni enemmän ikään kuin sinivihreä liberaali meidän puolueessa, niin moni on periaatteellisesti kategorisesti sitä mieltä, että silloin perussuomalaisten kanssa ei voi leikkiä, koska he ovat pahoja, mutta mä vierastan myöskin tällaista lokerointia, että asiat ratkaisee ja suomalaisessa demokratiassa täytyy minusta enemmistöhallitus pyrkiä muodostamaan. Periaatteessa täytyy just löytyä yhteisymmärrys, että jos perussuomalaiset Halla-ahon johdolla neuvottelee hallitukseen tulosta, niin kyllä heidän täytyy silloin ikään kuin selkeästi hallitusohjelmassa kirjallisesti tunnistaa ne kohdat, joissa he eivät voi olla oman puolueohjelmansa linjoilla. Heillä on tietyissä asioissa aika toisenlaisia edesottamuksia ja menettelytavat tietysti myös, että minusta tässä viime viikossa se kuvaavin farssin piirre on se, että pöydälle jättämisestä irrotettiin sen varsinainen tarkoitus ja sitä yritettiin käyttää puhtaasti viivytyskeinona, jossa ei ollut kyse asioiden selville otosta, vaan viivyttämisestä, ja 2020-luvun yhteiskunnassa minusta tämmöinen teatteri ei oikein kuulu tilanteeseen. Meidän pitäisi asiallisia asioita täällä hoitaa. Mennään seuraavaksi liikenteeseen. Ruuhkamaksut herättävät tunteita kuntavaalien alla. Niitä vastaan on vireillä kansalaisaloitekin. Hallitusohjelmassa on soittu, että säädetään laki, joka mahdollistaa kaupunkiseutujen liikenteen hallintaan tähtäävien ruuhkamaksujen käyttöönoton. Mitä mieltä te olette ruuhkamaksuista? Niin, no, kun Antti ei ihan heti ottanut, niin mä voin ehkä vaikka aloittaa tästä, että siis mä olen kyllä yhä enemmän kääntynyt niitä vastaan sen takia, että ensinnäkin meillä tämä liikenteen sähköistyminen alkaa olla 10-15 vuoden tähtäimellä jo ikään kuin taputeltu juttu, että vaikka se nyt näyttää vielä mitättömältä, niin lähes kaikki uudet automallit on
sähköautoja, ja kun tämä päästötaso autoilusta pienenee, niin minusta se vie perustelun näin massiiviselta yritykseltä ikään kuin ohjata hinnoittelulla liikennettä. No sit voi puhua siitä, että pystytäänkö ruuhkia jotenkin tasaamaan, niin kyllä mä näkisin, että tässä Helsinginkin alueella niin kuitenkin ollaan sen verran erilaisissa tilanteissa kuin jossain Los Angelesissa tai Pariisissa, ettei me erillistä ruuhkamaksujärjestelmää tarvita ruuhkien tasaamiseen, vaan pidetään huolta joukkoliikenteestä ja pyöräilyedellytyksistä, että täällä pääsee liikkumaan muullakin tavoin, silloin myöskin ne autotiet on sujuvampia, kun siellä ei ihan kaikki ole. Mutta useimmat espoolaiset ja useimmat savolaiset tai pohjanmaalaiset tulevat tarvitsemaan autoa 20 vuoden päästäkin, ja onneksi me voidaan tämä autoilu niinku pelastaa päästöiltään. Miten tästä ruuhkamaksusta on kirjaus hallitusohjelmassa, ja siitä huolimatta keskustan varapuheenjohtaja Riikka Pakarinen lähetti viikonloppuna tiedotteen jo, että hänen mielestä ruuhkamaksujen käyttöönotolle ei ole kestäviä perusteita. Onko tämä puolueen kanta? No, me puolueena suhtaudumme erittäin kriittisesti ruuhkamaksuihin, ja mistä puolueen varapuheenjohtajan kanta tuli myös hyvin tiedotteessa ilmi, mutta toki joudun hallituksen soturina, punamullan soturina, joudun niin kuin tietysti varmaan toteamaan, että se hallitusohjelmassa on, ja hallitusohjelmaa kuuluu noudattaa, ja varmasti asian osalta nyt jotakin valmisteluja täytyy tehdä, ja lähtökohtaan siinä on se, että sitten pallo tulisi esimerkiksi Kai Mykkäselle Espoon valtuuston puheenjohtajana, että varmasti tämä lainsäädäntö olisi sellainen, että se koskisi lähinnä pääkaupunkiseutua, että en nyt oikein usko, että Oulussa tai Kuopiossa tai Tampereellakaan niille olisi tarvetta, Kauhavasta puhumattakaan ja Seinäjoesta puhumattakaan, mutta ajatushan kai olisi se, että se mahdollistaisi sitten kaupunkiseudulla, jos kunnat niin päättävät, eli se vaatisi Espoolta ja Helsingiltä ja kumppaneilta täällä päätöksiä, että halutaan sellaisia ruveta keräämään, jos ensin tällainen laki säädetään, mutta kyllä sen kanssa täytyy nyt niin kuin aika niin kuin kriittinen olla ja miettiä, että onko tämä kirjaus vielä. Siis korostan, että se kirjaus on olemassa, mutta täytyy, ja sitä kunnioitan, mutta täytyy nyt miettiä koronan jälkeisessä maailmassa, että onko se vielä ajankohtainen, koska esimerkiksi tämä etätyön lisääntyminen ja monipaikkaisuuden lisääntyminen, niin se tulee entisestään vähentämään niitä ruuhkapaineita myös täällä pääkaupunkiseudulla. Ja minusta ongelma on näissä liikenteen päästövähennysasioissa, että niissä ei ole riittävästi huomioitu tätä etätyön vaikutusta. Siis jos tilanne olisi se, muistelen näin, niin kun otan tuota takaraivosta, voi olla, että menee ihan ei luku tarkalleen, mutta siis on arvioitu, että jos 1 000 000 suomalaista tekisi 1,5 viikosta etänä, joka on täysin realistinen arvio, kun me ajatellaan asiantuntijatyötä, toimistotyötä tekeviä ihmisiä, jos 1 000 000 tekisi etänä 1/2 työviikosta, niin muistaakseni 1/3 vai oliko vielä enemmänkin näistä päästövähennyksistä liikenteelle saataisiin aikaan. Työmatkoissa on niin paljon päästöjä aiheutuu, ruuhkia aiheutuu, että jos me edistämme etätyötä, etätyöntekijöiden asemaa parannetaan, niin silloin minusta täytyy arvioida, että onko tällainen ruuhkamaksuhomma, niin onko se nyt enää edes tätä päivää. Mutta katsotaan ja korostan sitä, että tässä me myös keskustassa aina kannatamme kunnallista itsehallintoa, paikallista maakunnallista itsehallintoa, ja tässä pallo on myös erittäin voimakkaasti erityisesti pääkaupunkiseudun kunnilla ja koko Uudenmaan kuntaporukalla myöskin, että minkälaisia ratkaisuja täällä missä enemmistö suomalaista tai suuri osa suomalaista asuu. Se täytyy lisätä, että tästä tietysti on aika maakunnallinen varsinkin kysymys tämä, että se vaikuttaa yhtä lailla porvoolaisten ja lohjalaisten, jotka kyllä. työskentelevät Helsingissä, niin asiointiin saati sitten meidän espoolaisten, mutta että se on sinänsä ehkä vähän haaste, jos se Helsinki voi yksin. Pornaista ja Myrskylää unohtamatta. Nimenomaan. Valtiovarainministeriön liikenteen verotusta pohtinut työryhmä julkaisi juuri raporttinsa, ja työryhmä ehdottaa polttoaineveron korotuksia. Bensiinin vero korottaisi 10 senttiä per litra ja dieselin vero 11 senttiä per litra. Ja Antti Kurvinen lupasi tammikuussa, että keskusta ei hyväksy uusia polttoaineveron korotuksia tällä vaalikaudella ja uudisti lupauksen vielä maaliskuussa. Nyt valtiovarainministeriön työryhmä esittää kuitenkin polttoaineveron korotuksia. Mitä mieltä olet työryhmän esityksestä? Uudistan sen lupauksen tässä verkkouutisten kuntavaalidebatissa, että tällä vaalikaudella emme hallituksessa ole korottamassa polttoaineveroa. Se on selvä, ja myös Matti Vanhanen, valtiovarainministeri, sanoi jo sen työryhmän raportin luovutustilaisuudessa, että tämä hallitus ei tule tuota polttoaineveroa enää korottamaan. Ne korotukset on tehty, ja niitä on muista ylidramatisoitu tällä kaudella. Samantyyppisiä korotuksia tehtiin viime kaudella, kun oltiin
perussuomalaisten ja kokoomuksen kanssa samassa hallituksessa. Ja oikeastaan joka hallitus on niitä tehnyt fiskaalisista valtiontaloudellisista syistä, koska se on senttimääräinen vero ja jos sitä ei korotella, niin sitten pikkuhiljaa alkaa veron tuotto niin kuin tippumaan. Nämähän on vähän ongelmallisia olleet tässä niin kuin liikennepolitiikassa nämä erilaiset työryhmät, että tiedän, että moni suomalainen on käsittänyt, että kun joku työryhmä esittää tai joku tutkija esittää jonkun esityksen, niin se on sitten totuus. Mutta mitään tällaista polttoaineveron korotusta tai jotakin uutta veroa polttoaineille ei tällä kaudella tule. Tai sitten me emme ole ainakaan siinä porukassa, joku muu porukka saa tehdä. Ja me toivoisimme, että esimerkiksi sitä kilometriveroa, mikä oli muuten siellä työryhmän esityksessä, sitä selvitettäisiin. On oikeudenmukaisempia tapoja huolehtia liikenneverotuksesta tulevaisuudessa kuin tämä polttoainevero. Entäpä vielä ensi vaalikaudella, niin sopiiko silloin polttoaineveron korotukset? Me haluamme isomman uudistuksen ja reformin liikenteen verotukseen ja meidän mallimme olisi se paikannukseen perustuva kilometrivero, jossa voitaisiin myös, vaikka nyt ajatellaan Uuttamaata, josta tässä puhuttiin, niin kilometri Myrskylässä voisi olla vähän halvempi kuin kilometri Mannerheimin tiellä tai jopa vieläkin hienojakoisemmin, että kyllähän meillä on vaikkapa Kuopiossa erinomainen julkinen liikenne, niin sitten voisi Kuopiossakin olla vähän erihintaisia teitä, että siinä Kuopion torin laidalla maksaa vähän enemmän autoilu kuin sitten vaikka Maaningalla, että me toivoisimme tällaista tulevaisuudessa. Tiedämme, että siinä on monia esteitä voitettavana, se on pitkä tie, mutta me näemme, että kun liikenne sähköistyy, kuten Mykkänen tässä aiemmin sanoi, niin me joudumme miettimään uusia tapoja, miten liikenneverotus järjestetään, koska jos ei tehdä näin, niin tulevaisuudessa autoilun verot maksaa pieni ja keskituloinen ihminen, joka ajelee vähän vanhemmalla polttomoottoriautolla ja sitten Teslalla ja hybrideillä kulkevat, niin maksavat sitten eivät mitään tai paljon vähemmän. Tämä työryhmä itse asiassa oli sitä mieltä, että tyrmäsi myöskin tämän kilometriverotuksen, totesi, että järjestelmä on kallis ja ei nähnyt sitä tarkoituksenmukaisena verotuskeinona. Jatkotyötä pitää senkin osalta jatkaa ja me emme ole sitä tavallaan, niin kuin se ei ole. Se on tämmöinen poliittinen idea. Meidän mielestä on vähän väärin sekin, jos Suomen politiikassa ei saa enää tehdä uusia ideoita ja tiedämme kaikki nämä tietosuojahaasteet ja muuta, ja ne pitää selvittää ja mielellään kuulemme, jos jollakin joukkueella tai ajattelijalla on parempia ideoita, mutta semmoinen tie, että vaan polttoaineveroa korottamalla yritetään ratkaista ilmasto-ongelmia ja yritetään ratkaista valtiontalouden ongelmia, se ei vaan keskustalle käy, koska se on epäsosiaalinen, se on alueellisesti epätasa-arvoinen ja muita malleja pitää löytää. Niin, ideoita on hyvä olla, osa niistä on toteuttamiskelpoisia ja osa vaikeammin, mutta tässähän nyt siis tämä asetelma minusta pitäisi kääntää päälailleen siitä, mitä tämä työryhmä tämän näkee. Koska siis meillähän on nyt sinänsä positiivinen haaste, että päästöt vähenee. Kyllä. Ja sen takia liikenteen verot on nyt 1,5–2 miljardia pienemmät vuonna 2030 kuin ne on nyt. Ja sitten tulee se kysymys, mikä musta nyt pitäisi uskaltaa myös kysyä ja pohtia, eikä vaan siirtää tätä seuraavan hallituksen ongelmaksi, että onko silloin mitään perustetta sitten kerätä autoilijoilta nykyinen euromäärä rahaa veroina, jos kerran he ei enää tuota päästöjä nykyisessä määrin. Ja mä lähtisin siitä, että kun kerran automaattisesti tämä 1,5 miljardia tippuu tämä nykyinen verokertymä, niin ei sitä kuulu autoilijalta kerätä, jos autoilu on päästötöntä, vaan sitten pitää katsoa muita keinoja, siis että miksi meillä olisi liikenteelle niin paljon isommat verot kuin muulle kulutukselle. Arvonlisäverohan meillä pyörii liikenteessä, mutta se pyörii koko kulutuksessa ja on niin kuin mieluummin matalat kannat ja neutraali veropohja, joka osuu sitten eri kulutuspiirteisiin. Päästöjä kuuluu hinnoitella, mutta muutoin eri kulutuspiirteisiin sama vero ja voi kysyä, että miksei sitten mieluummin arvonlisäveron kautta kustanneta kuin että yritetään väenvängällä rakentaa liikenteelle kilometripohjasta erillistä laskutusta tai ajoneuvoveron korotusta, kuten tämä työryhmä nyt tuntui mieluiten puoltavan, että onko sille sitten lopulta perusteita. Ja tämä pitäisi uskaltaa käydä tämä keskustelu, mutta musta suomalaiset ottaa nyt turhan itsestään selvästi, varsinkin VM:ssä sen, että liikenteestä kuuluu kerätä se nykyinen määrä euroja, vaikka siellä ei päästöjä olisi, mutta näin ei minusta välttämättä ole. Jos tuohon voi jatkaa, tämä on tärkeä keskustelu, minusta tämä on hyvä ajattelu, tosi hyvä ajattelu Kai Mykkäsellä, että se on väärin, että meillä
oliko se nyt 8 miljardia, jos muistan oikein sen summan, noin, noin taitaa olla se, mitä autoilulta kerätään veroja, sieltä pari miljardia, muutama miljardi palautuu liikenneverkon hoitoon, ja tämähän on selkeästi epäoikeudenmukaista, ja sen niin kuin, autoilija on lypsylehmä, ei sitä pääse mihinkään. Ja siksi jo viime vaalikaudella ne tyrmättiin silloin, mutta me yritimme rakennella keskustassa eri malleja niin, että enemmän käyttöön perustuvaksi menisi niin kuin nämä verot ja vyöhykkeisiin ja muuta. Se on vaikeaa ja siinä on monta estettä matkalla, mutta että olisi perusteltua, että liikenteeltä kerättävät verot tai maksut, on ne sitten maksuja tai veroja, mutta se raha, mikä autoilijoilta kerätään, niin se kohdennettaisiin entistä paremmin siihen tiestön tuota kuntoon ja sen perusparantamiseen, joka on luokatonta Suomessa monilta osin. Sitten tietysti täytyy kyllä tähän veropolitiikkaan hieman niin kuin kritisoida tuota Mykkäsen joukkuetta, että ajoneuvoveron korotuksethan on ollut teidän kaikissa vaihtoehtobudjeteissa. Te olette esittänyt isoja ajoneuvoveron korotuksia ja haluat poistaa autoveron, ja sitä minä en ymmärrä, koska sehän tarkoittaa sitä, että käytetyllä autolla ajavat suomalaiset tulisi maksumiehiksi, vuosittainen vero, joka tulee se lappu joka vuosi, niin se nousisi, ja sitten kun ostaa uuden auton, uuden päheän auton, niin sen verotus sitten siinä ostaessa pienenisi. Ymmärrän tämän ajatuksen autokannasta, mutta realismia on se, että keskiluokkainen suomalainen ajaa käytetyllä autolla, ja tätä ei tässä asiassa saa unohtaa. Lisäksi kyllä liikenneverotuksen osalta pitää muistaa se, että ei me kaikkia veroja voida poistaa ja sitten vaan tehdä menonlisäyksiä, niin kuin kokoomuksen ryhmä on vähän esittänyt, että teillä taitaa olla niin kuin melkein jokaista veroa olette ehdottanut tällä vaalikaudella alennettavaksi, ja sitten kuitenkaan te ette kerro, mistä te leikkaisitte, että se ei ole oikein reilu linja minun mielestä. No ei sentään, mutta tämän liikenteen osalta niin siis autovero kyllä kannetaan myös käytetyistä autoista. Suurin osa suomalaisista ostaa aina käytetyn auton. Mutta isompi autoissa. Samalla tavalla kuolettuu se autovero siinä kuin muukin auton hinta. Että se on ihan niin kuin laskettu, että jos sulla on 4 tonnia uudessa autossa autoveroa, niin sitä on sitten joidenkin vuosien päästä siitä puolet. Ja edelleen, jos se autovero olisi nolla, niin silloin se käytetty auto olisi halvempi. Että se menee niin kuin läpi linja. Että se autoverohan on tavallaan niin kuin könttänä heti siinä uuden auton kättelyssä maksettu ajoneuvoverojen kertymä sitten 10 vuodelta. Ja me ollaan lähdetty siitä, että kun nyt se korkea autovero on ollut Suomessa yksi keskeinen syy, miksi meillä on niin kuin tulotasoon verrattuna hyvin vanha autokanta, turvaton ja korkeapäästöinen, niin autoveron poistolla ja tai merkittävällä kevennyksellä vähintäänkin, niin pystyttäisiin nopeuttamaan sitä uusien autojen tuloa Suomen markkinoille, ja sitä kautta myöskin käytetyt autot olisi vähän nuorempia kuin nykyään, ja saataisiin nopeammin tämä autoilu pelastettua myös päästöiltään. Että tämä on se perusidea. Kyllä meidän verolinjauksessa vaihtoehtobudjetissakin myös sellaisia veroja oli, joita me ei olla keventämässä ihan runsaasti, että ei tarvitse siitä huolehtia, ja me lähdetään kyllä kokonaisveroasteen osalta siitä, että se pitääkin saada käännettyä laskusuuntaan, ja tehdään sitä veropohjaa isommaksi sillä, että yrittäminen ja kasvu kannattaa ja työllistäminen on nykyistä helpompaa ja työn tekeminen kannattaisi aina, vaikka olisi sosiaaliturvalla, niin silloin veroprosentteja ei kannata maksimoida, vaan sitä veropohjaa. Mun mielestä jos kerran vaatii veropohjan laajentamista, niin olisi reilua sanoa, mitä se on, että onko se vaikkapa kiinteistövero maa- ja metsätalousmaalle vai mitä tämä niin sanottu veropohjan laajentaminen on. Mehän laajennamme veropohjaa. Mykkänen sanoi tässä aiemmin, että korotatte veroja puoliväliriihen päätökset. Nehän eivät ole sellaisia, me emme lähde korottamaan mitään ansiotuloveroja, emme lähde korottamaan omistamisen, yrittämisen verotusta, mutta sen sijaan tulemme laittamaan todennäköisesti tai ne linjaukset johtaa siihen, että ulkomaisille kiinteistörahastoille tulee pieni lähdevero, eli ulkomaiset sijoittajat, jotka saavat Suomesta tuloja, niin hekin joutuvat veroja maksamaan, eli me itse asiassa sitä veropohjaa minusta aika fiksusti laajennamme ja suojelemme samanlaisesti suomalaisia pk-yrittäjiä esimerkiksi veron kiristyksiltä, mutta mun mielestä tämä keskustelu osoittaa sen, että todella liikenneverotuksessa pitäisi tehdä täysmylläys. Ja silloin, jos me tehtäisiin vaikkapa tämä kilometripohjainen vero, joka tuntuu maistuvan niin pahalta kaikille ja tällekin työryhmälle, jos semmoinen kilometripohjainen vero tulisi, me voitaisiin luopua autoverosta, saattaisiin unohtaa ne ruuhkamaksut, ja sitten meillä olisi sellainen järjestelmä, jossa olisi Suomen tiet ikään kuin hinnoiteltu, ja silloin kun sä oot syrjässä, missä ei ole joukkoliikennettä, niin tie on halvempi, ja sitten missä on ratikkakiskot, tie on kalliimpi.
Eli kaupunkilaisten autoverot silloin tai liikenteen verot nousis reippaasti, jos kerran muualla olisi halvempaa. Mutta sanon tuosta veropohjasta vaan... henkilöiden, joilla on mahdollisuus käyttää myös joukkoliikennettä. Mm, niin, mutta hiekkatien varrella laskisi, kun siellä ei ole ymmärrän. Ja veropohjasta vaan sen verran, että mun siis tässä pointti oli se, että se veropohja kasvaa silloin, kun talous kasvaa nopeammin ja ihmiset käy töissä ja maksaa palkkaveroja. Että jos meillä on kaksi ihmistä töissä niin, ja he molemmat maksaa veroja, niin silloin ei tarvitse kummankaan maksaa veroa niin paljon kuin jos vain toinen heistä on töissä. Joo, se on totta. Tästä me ollaan samaa mieltä ja tässä on helppo olla niin kuin Mykkäsen ja kokoomuksen kanssa kyllä samaa mieltä. Mutta vielä tästä kilometriverotuksesta, niin onko tarkoitus, että siellä kerättäisiin saman verran tuloja liikenteestä kuin nykyisinkin? No suurin piirtein emme ole lähteneet valtavia veroaleja siinä lupaamaan, mutta tietysti se on, tämä on tällainen tosiaan tällainen idea ja aihio, että emme ole tavallaan yritäkään väittää, että meillä olisi vastaus kaikkiin kysymyksiin. Totta kai jos tälle tielle lähdettäisiin, että myllerrettäisiin tämä liikenteen verotus ja luovuttaisiin vanhoista veroista ja luotaisiin uusi systeemi, niin silloinhan nämä pitäisi kaikki käydä läpitte, mutta emme ole nyt siihen selkeää kantaa ottaneet, mutta lähtökohta on myös se, että emme ole veropopulisteja. Että meistä jos sanoo, että vero pois ja se alkaa miljardeja kadota valtion tuloista, niin minusta on sitten reilua myös kertoa, että mistä se otetaan pois ihmisten palveluista. Että sellainen ajattelu, että verot alas ja palvelut vain paranee, niin kyllähän se on sellaista, eihän se nyt ihan ole niin kuin rehellistä puhetta. Ja vielä oletko kai Mykkänen sitä mieltä, että tämä, mikä on tämä verotulojen aleneminen, niin sitä ei tarvitsisi kerrata lainkaan sitten aukkoon niin siis, minusta ihan niin kuin rehellisesti sanottuna, niin olisi reilumpaa vaan vaikka korottaa sitten hieman arvonlisäveroa, jossa veropohja on siis koko kulutus, sitä ei tarvitsisi montaakaan. Ei tarvitse ihan prosenttiyksikköäkään olla se miljardi tänä päivänä, mitä arvonlisäveron tuotos tulee, kuin että nimenomaan niitä, jotka joutuvat autoa käyttämään 10 vuoden päästä, niin verotettaisiin enemmän. Ja mä arvostan keskustaa Matti Vanhasta ja myöskin Kurvista siitä, että te koetatte kehittää vaihtoehtoja, koska ette halua olla veropopulisteja, mutta siinä tietysti ollaan jo lähellä sitten rajaa, jos kehitetään vaihtoehtoa, josta tiedetään, että se ei välttämättä ole oikein toteuttamiskelpoinen. Ja sitten kun kuitenkin, niin loppujen lopuksi ne, jotka ajaa sorateilläkin, niin myös tarvitsee yleensä sitä lähintä valtatietä aika usein. Ja jos sitten silloin iskisi korkeampi kilometripohjainen maksu, niin näissä helposti päädytään sitten siihen, että loppujen lopuksi kaikki maksaa. Ja sitten, niin kuin ministeri Harakka on ehdottanut, niin maksettaisiin tämmöisiä palautustukia sitten tulojen perusteella, ja siinä kyllä on minusta se riski. No hyvä, että ette kannata, koska siinähän on sitten se riski, että silloin sulla olisi yksi ylimääräinen este lähteä töihin, varsinkaan vähän pidemmän matkan päälle, nimessä. Koska silloin menisi sitten se harakan palautustukikin alta, jos lähtee töihin, ja semmoinen ei kyllä Suomea rakenna ylös. Ei me mitään tämmöistä rallia, että joku päästökauppa ja sitten tulee tuota jostakin takaisin, niin emme semmoista rallia kannata. Hyvä. No niin, meillä alkaa aika olla lopussa. Kiitokset Kai Mykkänen, Antti Kurvinen kiitos, ja kiitokset verkkouutisten debatin seuraamisesta. Kiitos.